Taas oikein näen, vaikka on jo myöhä ilta. Valot korvatun turilta, ne ei sammu ollenkaan. Taas oikein näen, joulupukki pajassaan tekee kanssa tonttujen lahjakääröt lapsien. Taas oikein näen, siellä myöskin joulumuori häärii niin kuin neito nuori punaisessa mekossaan. Taas oikein näen, hämärästä hämärä. Se on kuulkaa sillä tavalla, kun aattoilta hämärtyy, niin lapset kuin aikuisetkin alkavat vilkuilla ikkunoista, että joko se joulupukki kohta tulee. No tulenhan minä palatsiin ja matalaan majaan. Ja vaikka lahjoja on mukava saada, parasta kuitenkin on, kun ihmisellä on lämpöinen joulumieli. Se on lahjoista parhaa. On se hetki, alkaa pukin retki, nyt jo porojaan hoputtaa. Kenen oven hän koputtaa lahjansa? Yhteinen on kieli, taas kun joulumieli valtaa sut ja suu hymyää. Huonet piiloihin lymyää, sinne jää. Taas oikein näen, vaikka on jo myöhä ilta. Valot korvatun turilta, ne ei sammu ollenkaan. Taas oikein näen, joulupukki pajassaan. Kääröt lapsien. Taas oikein näen, siellä myöskin joulumuori häärii niin kuin neito nuori punaisessa mekossaan. Taas oikein näen, hämärästä hämärä. Taas oikein näen, vaikka on jo myöhä ilta. Valot korvatun turilta, ne ei sammu ollenkaan.